Käydäs kattoo minkälainen tuo Oloksen maisemareitti on. Melkoinen nousu sitten näin yhtäkkiä. Moro ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Lähin kattoon, nyt on ollut muoniosko kesäisiä päiviä tässä pari kappaletta, niin nytkin taitaa olla yli 20 lämmintä. Viime viikollahan nämä latupohjat oli täällä vielä vähän lumisia, että meinas ruveta melkein harmittamaan, mutta nyt näyttäisi, että täällä pääsee kulkemaan. Kuuli huhu, että tuolla on aika hienolla paikkaa laavuja. Sitä kohden nyt ollaan tässä kovaa kyytiä menossa. Että tällä kertaa lähdettiin tuosta ihan Muonion keskustasta, että pian 2 tuntia ja 7 kilometriä nyt tässä on käveleskelty. Tahti ei ole mikään kova ollut, että ollut vähän märkää semmoista, niin rauhakseltaan tuossa tultu sunnuntaipäivän ratoksiin. Nyt ollaan päästy siihen reitille ja nyt on niinku noustu, että tää lähtee sieltä tää reitti sieltä ihan Muonion keskustasta. Tällä kertaa me lähdettiin sitä Miljoonatien päästä sitten tänne kävelemään kohti Olostunturia. Ja yhtäkkiä väittäisi, että koko matka on nousua. Mä voin tuohon koittaa saada sovitettua jonkun grafiikankin päälle, jos onnistuu. Tästä olisi vielä 2 kilometriä siihen laavulle, että mikä on niinku tavoitteena. Ja mulla on taas pari uutta varustetta taas jälleen kerran heräteostoksia S-Marketista tarjouksesta. Äläkää kysykö, sulla ovileeni. Kokeillaan niitä vähän. Ja sitten on taas yksi retkiruoka, minkä mä oon nostanut jossain kohtaa testikäyttöön. Maistellaan ja kokeillaan uudet varusteet tuolla laavulla. Pitkästä aikaa mukava kyllä kanniskella reppua vähän pidemmälle reissulle, että tästä tänä vuonna ei ole näin pitkää kävelytä tullutkaan. Tästä tulee varmaan semmoinen 20. Mut sehän asia me nähdään vasta sitten videon loppupuolella. Mutta nyt on tauot pidetty ja vesi juotu, niin eiköhän jatketa matkaa. Ja nämä reitithän on merkitty viimeisen päälle, kun näitä hiihtoreittejä on. Niin ei täällä eksymään pääse. Siitä menisi tie huipulle. Tällä kertaa ei mennä sinne. On sitten hiljasta täällä. Yksi ihminen tuli koiran kanssa ja yksi oli juoksulenkillä. Niin siinäpä ne. Mutta toukokuuta mennään. Ei täällä ole. Ei ole turistia ja paikalliset taitaa olla Espanjassa. Yhtään en kyllä ymmärrä, että miksi, mutta täällä on nimittäin todella kuuma nyt. Mutta ei se mitään haittaa kukin tyylillään. Mä en piittaa tällaisesta. No, eiköhän se pian ole laavu vastas. Täällä oli tosiaan tällainen oikein kota. Kartas luki, että laavu, mutta nyt ollaan sitten oikein kodassa. No, sehän ei meitä hairittu. Katsotaan vähän, mitä uutta sitä on taas tullut hommattu. No niin, ja nyt on sitten tällaisessa pussukassa tällainen ihan simppeli kaasupolti. Se ruuvataan tähän kaasupullon päälle. Ihan suoraan näin. Aha. Aina säikäyttää toi. Se olisi käyttövalmis.
Valitettavasti nyt ei ollut kattilaa, että mulla on toi Trangian kahvipannutus mukana. Lounaksi vedetään tämmönen nyt sitten, näyttekö tosta mitään. Aivan uusi juttu. Mutta sen verran tästä tuulee, että me taidaan mennä siltikin tonne sisätiloihin. Olisin ottanut melkein nokivehkeet mukaan, jos olisi hoksannut, että täällä on hormillinen mettäpallovaroitus voimassa. Ai niin, sitten tarttu vielä tämmönen kupilkan tekemä lusikka. Tää on vähän tämmönen pidempi, niin pitäisi päästä helposti tonne pohjalle asti. Mutta kyllähän me silti tällaisena päivänä, vaikka olisi kuinka lämmin, niin ulos mennään syömään. Ai. Ei ollut toi Summitin chicken tikka, kun toi nyt oli, niin ei ollut oikein meikäläisen makuun. En mä tiedä. Joku ei vaan toimii ja joku toimii. Eihän näille mitään voi. Mut onneksi ruokajuoma oli hyvä ja sitten on ihan varma, että tämä on meikäläisen maku. Eli jälkiruuan aika ja sitten jatketaankin matkaa. Ja siitä jää taakse maisemalaavu Oloksen täällä niin sanotusti takana. Jatketaan siis maisemareitin kiertoa tästä pikkuhiljaa. Tosiaan ostin ihan ton kaasupolttimen, mä sitä kauan miettinyt. Sattuu olemaan tossa tarjouksessa. Tällaiselle päiväretkille siis pääsee todella pienelläkin budjetilla. Aina ei tarvitse olla sitä kalleinta Trangia ynnä muuta, mitä niitä nyt on nykyään. Et olikohan toi 7 euroa toi polvi ja kaasupullo, toinen 7 euroa ja tuo ruokapussi nyt löytyi omasta takaa, mutta niitäkin tuossa S-Marketilla oli 4 euron tarjoushintaa. Et alle 20 tämä reissu niinku periaatteessa on tehtävissä. No toki pitää nyt olla sitten kenkää ja muuta kampetta, mutta ne nyt periaatteessa ihmisillä yleensä alkaa päälle on. Toi kupilkan lusikka oli kyllä tosi hyvä. Mä oon jo hetken aikaa etsinyt tommoista vähän pidempää lusikkaa ja toi nyt sattui tänä aamuna tulee vastaan, niin otin sen siitä sitten. Näytti sille, että tää on vähän pidempi ja sehän menee tonne pussin pohjalle, että tärähtää. Tää reitti muuttui vähän mukavammaksi tossa jossain kohtaa tää Erkaniselta 12 kilometrin hiihtolenkiltä. Eli täällä ei ole valaistusta enää. Vaikka tää nyt leveetä onkin, helppoa kulkua, niin on jotenkin heti mukavampaa, kun ei oo semmoista niinku rakennelmaa koko ajan tuossa vieressä. Katoin tuossa puhelimella, täällä on 26 lämmintä. Hyvä päivä tehdä tällaista pitkää lemppyä. Kohtaan 10 kilometriä käveltyä, tästä nyt vielä matkaa on.
Vähän huolettaa toi vesimäärä. Mulla on alta puoli litraa enää jäljellä. Tää mun keho osaa sitä kyllä käyttää aika tehokkaasti. No niin. Näyttää siltä, että Pallastunturikki alkaa olemaan jo jonkin verran sulanut. Vaan mitään järkeä taas kuvata vastavalla. Tosiaan täällä Oloksen etupuolella niin sanotusti, niin täältähän näkee aina kun ollaan vähän ylempänä tuonne Pallastuntureille. Ja nytkin ne tuolla näkyy jossain. Rupee nuo lumilaikut pienenemään päivä päivältä, joka tarkoittaa sitä, että sinnehän kohta pitää lähteä tutkimaan vähän maastoa tarkemminkin. Nyt kun tässä tuohon on joku, olisiko tuohon 30 kilsaa matkaa, niin siellä on aika paljon vielä näkemättä asioita kuitenkin. Joka tarkoittaa sitä, että mehän mennään sinne. 4 huippua tuossa on niin kuin helposti huiputettavana ja kyllähän menee, käydään katsomassa kanssa. Tää on kyllä hieno tää maisemareitti. Kannattaa, jos täällä päin oot, haluat rauhallisemmalle reitille, niin kyllä tää kannattaa kiertää. Täällä on näkymät. Ja sitten oltaisikin jo tässä hotellin alueella. Pikku tauon tossa pitelin, että sai vähän vettä hörpättyä. Viimeiset vedet alkaa olemaan käytetty. Näillä nyt pitää pärjää. Lämmin on, mutta ei tässä häiritä. Melkein 13 kilsaa käveltyy tästä. Nyt vielä 8 kilometriä on Muonioon, että siihen ei taida ihan olla siihen miljoonatien päähän 8, mutta olisiko joku 7,5 sitten, niin taivalletaan täällä pikkuhiljaa eteenpäin. Nyt ollaan tämmöisellä isolla hiekkatiellä tässä hetken aikaa. Ja siinä tuli vastaan tällainen laavu sitten yhtäkkiä. 1,5 kilometriä suurin piirtein tuolta Oloksen hotellilta. Oloksen asukasyhdistyksen laavu. Ei polttopuuhuoltoa, mutta kai se niin kuin kaikkien käytettävissä on. Tässä aivan hiihto ja kävelyreittien risteyksessä. Mitä? Mulla on varmaan 8 kilometriä tähän matkaan, enkä tiennyt tästäkään, mutta no ei se mitään haittaa. Pitää joskus tulla laatikollinen puita ja tulla paistelemaan vähän makkaraa. Siinä olisi vielä 7 kilometriä Muonioon. Ei muuta kuin marssi pää. Ja nyt olisi 16 kilometriä pamahtanut mittariin sitten. Eikä tässä nyt vielä olla aivan vielä olla perillä. Mahtavat purot olisi. Niin, mulla ei sitä vettä ole. Nyt mulla on. Näkö kylmä? Ei se nyt ihan viimeisen päälle hyvää ollut. Ollaan aika lailla nevalla tässä, mutta se nyt ei tässä kohtaa haittaa. Meinas vähän tullakin. Meinas vähän jano yllättää nyt. Mielestäni otin niinku sen 0,5 litraa ylimääräistä. Niin kuin normaalisti, mutta
ensimmäinen pitempi lenkki, niin kai toi neste kiertää kans vähän eri lailla. Ei tässä mitään. Nyt pärjää loppuun asti. Joo, tästä nyt on 2 kilometriä enää, mutta tässä nyt ei ole mitään. Ne, jotka tietää, niin Olokselta muoni on, niin tää on aika suoraa tää reitti. Ja mä joudun tässä vähän kattoo, mihinkä astuu. Tää on aika märkä vielä. Hyvä reissu kyllä muuten oli, ja se on mukava reitti toi Oloksen maisemareitti. Ehdottomasti kannattaa käydä se kävelemässä, jos täällä päin on. Sieltä näkee kyllä Ylläksen suuntaan ja näkee Pallaksen suuntaan, ja se on 7 kilometriä vaan pitkäkin. Elikkä ei mikään niinku hirveän paha suoritus. Ja jos tykkään, niin täällä on aika rauhallista ainakin näin toukokuussa, että täällä ei ole ketään, mutta mä luulen, että ei tuo nyt kesällä muutenkaan niin suosituimpia paikkoja ole. En tiedä, mutta näin mä voisin kuvitella. Ensimmäistä kesää itsekin täällä vasta asustelen. Mutta mä jatkan tämän 2 kilometriä tästä vielä kotiin, että tästä tulee käytännössä 20 lenkki nyt. Kävelykunto ihan ok. Mutta mulla on väärät sukat ollut jalas. Sellaiset normaalit markettisukat nimittäin. Eipä tullut aamulla vaihtaneeksi. Kantapää ja yksi varvas aika huonona, mutta ei anneta sen nyt häiritä. 2 kilometriä enää. Tämän videon anti taitaa siis olla tässä, ja me nähdään seuraavalla kertaa. Se on moro. Ei tuo nyt olisi haitannut, vaikka olisi ollut 5 kilometriä lyhyempi.